Kato. Onnistuuko se ihan? Tässä on mä! Happy chappy. Ja tota, pieni nykäsy tähän. Mä kirjoitin vähän muistiinpanoja, niin kuin kaikkien aina pitää kirjoittaakin. Mä aloitan, ennen pidetään ne pieni vähän pohjustelua, tunnustelua, ja sit voi taas se osa lähteä pois, jos kauheasti rupeaa jännittää ja pelottaa huimaamaan nää mun juttu. Niin tota, mä ajattelin vähän, mä olen sellainen niin kuin iso eagle ja opetan teitä kaikkia lentämään täällä. Tehdään niin kuin ensimmäinen sellainen asia, mitä tota, hienosti ystäväni entinen volvokauppias niin kertoo tota, teille, niin nyt kun se sanoi, että aivot vähän tähän kutitellaan, niin se ensimmäinen tehtävä on teille nyt niin kuin avata ne taas, ottaa ne aivot sieltä, se älykäs osio, katsella vähän, puristella päätä ja ottaa morjes, ja potkasta ne tuonne nurkkaan ja antaa olla siellä 3 kuukautta. Jos ne pyrkii tulemaan sieltä takaisin, ottakaa ne kiinni ja viekää sinne kaappiin, pankaa se lukkoon ja pitäkää ne siellä. Ihmiset alkaa miettiä kaiken näköisiä asioita turhan paljon. Tulee kaiken näköisiä kysymyksiä. Tämä on älyttömän simppeliä homma. Mullakin on tasan 2 aivosolua ja toinen varmaan nukkuu unessa vielä ja toinen unelmoi jotain. Ei tämä ole kauhean vaikeaa. Ihmiset tekee sitä itsellensä vaikeaa. Ne rupeaa miettimään kaiken maailman asioita. Se on suoraa toimintaa perse ylös penkistä eteenpäin. Toinen asia on se, että normaali asia, minkä takia, jos sä oot kokeillut saada ihmisiä mukaan, niin se isoin virhe on, mitä sä teet, niin sä puhut liikaa. Alat sepittää ja höpöttää kaiken näköistä. Mä puhun asiasta 2-3 minuuttia, se on siinä. Kiinnosti tai ei, eteenpäin. Entä kannata jäädä odottelemaan? Ja sit kun sä jäät siihen, niin kuin, että kun se on niin hyvä ihminen. Sä odottelet ja kerrot sille, lähetä tavaraa ja tekstiä. Ei se oikein mene sillä tavalla. Toinen asia, se minkä unohdin sanoa, että mä lähdin tähän sen takia, tämä on maailman simppelein järjestelmä, mistä tulee jotain rahaa, palkkionmaksu. Kaikissa muissa on 30-40 eri järjestelmää, kaiken näköisiä pätevöitä, sun pitää ostaa kaiken maailman pilleripurkkia joka kuukausi tai jotain tehdä, että sä saat. Sun ei tarvitse tehdä tässä mitään. Ja teet just silloin, kun sä itse haluat. Jos se pysyy siellä, kun sulla on joku paikka hallussa, niin teet sitten taas, kun sieltä tuntuu. Vapaaehtoista se on. Jokainen voi tehdä ihan omalla tasolla. Ja sitten kun mä tajusin sen, että tämä on kova juttu, sen jälkeen mä tajusin, että 10 kertaa enemmän mä voin tehdä rahaa sillä ja omaisuutta, kun mä hankin noita kolikoita. Me tehdään toi tuote. Mut 100 kertaa enemmän sit, kun me tehdään tää koko paketti. Sit rupes olemaan numerot punnassa. Ja yleisen tapa, se 60-40, muakin harmitti muutaman 3 sekuntia. Mä sitten mietin, että mikä se oikein olikaan. Mut sehän on ihan kiva asia, kun ihminen on yleensä sen karvan tuhlaavainen, että heti kun tulee rahaa, niin sitä pitää niin päästä spräämään. Se on hyvä asia, että se menee sinne. Nyt kun sitä tulee ostettua, sitä kolikkoa ja tokenia, niin ne menee sinne. Ja sitten kun sulla on niitä parempia paketteja, niin ne tokenit kyllä splittaantuu sitten. Niillä peruspaketeilla ei. Toinen asia, mikä on myös kauhean hyvä ymmärtää, että kun me lähdetään puhumaan sitä asiasta, niin puhutaan downlineista ja alaliinista ja kaikista semmoisista, niin jokaista tulee heti johtaja, kun sulla on 2 ihmistä siellä, että mulla on mitään alalinjaa. Te tiedätte, mitä se psykologisesti tekee ihmiselle. Ei kukaan halua olla kenenkään alalinjassa. Me tehtiin kauheasti sillä rahaa viimeksi ja tälläkin. Me kerrotaan, että sä oot tässä näin ja sitten susta kasvaa se puu tällä. Me ollaan se juuri täällä alhaalla. Älytön psykologinen merkitys. Puhutaan tiimistä, ryhmästä, omasta porukasta ja mistään alalinjalaisesta. Se on ihmisen alentamista. Ihan suoraan Suomessa. Ei siinä ole mitään järkeä. Tää tehdään yhdessä, tää tehdään tiimillä. Kääntäkää se ympäri. Kyllä noin palkkiot voi näyttää noin, kun se toimii siellä koneella. Sillä mitä selitätte, niin tällainen se menee. Paljon kivemmalta fiilikseltä tuntuu. No right. Kertaus on opintojen äiti. Eli me ollaan maailmanjohtaja kryptokarenssissa, maailmanjohtaja verkostomarkkinoinnissa. Sitä ei tarvitse kenenkään hävetä eikä kyseenalaistaa. Se vaan, että jos joku sanoo, että onko noin. Niin se ainoa vastaus, minkä mä teen, että meidän tulee 10-15 ihmistä sisään joka päivä. Painetaan 10, 2, 3, 40 miljoonaa rahaa sisään joka päivä. Mikä se sun kysymys on? Kyllä ei semmoista ole missään. Ei kukaan taju niitä lukuja, jos te ei ole totta. No, mutta se on sitten niitä. Ne voi sitten sitä miettiä ihan keskenään. Sillä me kasvetaan. Tällä hetkellä
Tämä on just oikea aika ja paikka rakentaa tätä isoa kuvaa. Tämä on kaikkien huulilla. Isot sijoittajat puhuu tästä jatkuvasti. Me ollaan kryptovaluuttaan Euroopassa, Jenkeissä, ympäri maailmaa tulossa joka puolelle viralliseksi valuutaksi. Niin kuin Bitcoin on jo tehnyt. Me tehdään ihan sitä samaa. Me ei juosta mitään karkuun, vaan me juostaan niitä kohti. Tohtori Ruja tekee kaikkensa, että me tehdään kaikki lakipykälien mukaan. Joka maassa kaikki on tsekattu, maailman neljänneksi suurin lakitoimisto vahtii meidän asioita. Meillä on hommat ihan hanskassa. Me ei tarvii jännittää. Ei tein tarvii jännittää, ei mun tarvii jännittää. Ne hoitaa sen asian siellä. Meidän tehtävä on hoitaa tämä verkosto. Se ei meidän tarvii miettiä, mitä ne tekee siellä. Meillä on ihan tarpeeksi päteviä. Enemmän kuin päteviä. Tietämään, mitä se on. Ja meidän pitää huolehtia siitä, että me tehdään tämä oma duuni tämä kentällä. Levitetään sana. Tehdään hyvä. Eiks niin? Tämä tarkoittaa, ei pidä paikkaa, sen ole samaa mieltä. Olen lähdössä kotiin. Hyvä. Eli tavallinen pankkijärjestelmä ei enää toimi, se on vanhanaikainen, ihmiset haluaa jotain uutta. Ja miksi me tarvitaan sitä, on just tämä uusi digitaalinen yhteiskunta, joka on jo syntynyt. Missä jaetaan tietoa nopeasti. Ja maailma tapahtuu nyt, eikä ensi vuonna. Se on tässä ja nyt. Se tapahtuu joka päivä, joka puolella. Tänäänkin on satoja tilaisuuksia ympäri maailmaa. Satoja. Ihmiset istuu ja kuuntelee näitä samoja asioita. Joka puolella. Ja ne kaikki rakentaa tätä omaa. Ja sen takia jokainen, joka on vankoinnissa mukana, on sun ystävä, eikä vihulainen. Koska hänellä on samanlainen ajatus. Ja se, että ihan sama, kenen tiimi se kuuluu, niin olkaa kaikki toisillenne ystävällisiä. Koska hänkin rakentaa sitä sun arvon nousua. Ja sun kolikon arvo. Niin pitää sitä turhaan kiukuttelemaan. Yhteistyössä on voimaa. Tämä ei ole semmoinen minä maailma. Ja se pitää ymmärtää, että jokainen, joka ikinen ihminen pystyy tekemään rahaa tällä. Jokainen. Ja se ei ihan kauheasti vaadi. Verrattuna muihin alan yhtiöihin, se on vielä verrattain helppoa. Kun vaan opetetaan ja tehdään nämä asiat kunnolla. Niin se on älyttömän yksinkertaista. Miten sä pääset siihen tienaamisen aloittamaan? Tästä oli muutama semmoinen, minkä halusin vielä sanoa. Aina kun tulee näitä uusia palkkioita, jotain insentiivejä tai juttuja, niin jos sinä olet johtaja tai kuvittelet sellaiseksi tulevasi, tai ajattelet, että voisin olla, niin sun pitää olla siellä ensimmäisenä ottaa se paketti, koska se on jo valmiiksi mietitty, että se on hyvä ja se kannattaa tehdä. Niin sä vaan otat sen. Pam. Sitten se verkosto seuraa. Mutta jos sun tiimille sä menet sanomaan, että en mä oikein tiedä rupeaa draapiin. Mitä tapahtuu? Jos sä kaivelet nenää, mitä sun tiimi tekee? Jos et sä itse aktiivisesti omalla esimerkillä tee, niin mitä tapahtuu? Mistäköhän syystä mulla on Euroopan kasvatin tiimi? En tiedä. 12 000 3 kuukauteen. Aika hyvä. Sillä voi tehdä, kun painaa menee. Mutta kun sä itse teet, niin jengi tekee. Jos sä et tee, niin ei tee. Sä kopioit kaiken sinne, mitä sä teet. Sä epäilet, sun tiimi epäilee. Sä uskot, sun tiimi uskoo. Ja ne, jotka ei usko, niin ihan sama. Niitä on turha siellä odotella. Niitä riittää maailman tappiin aina. Tämän tehtävän tarkoitus, miksi te olette täällä tänään, me löydetään muutama kaveri, joka lähtee aktiivisesti tekemään. Me ainoa tavoite, että on seuraava iso tilaisuus tammikuussa. Missä on 500 000 ihmistä. Sen takia mä oon täällä tänään. Te lähdette tekemään, joku teistä tekee ja me tehdään se. Niin se menee joka maassa, kun se tehdään ammattimaisesti ja oikeasti. Ja sitä varten me tarvitaan tämmöisiä kouluttajia, niin kuin herra Volvokuski. Tarvitaan systeemi. Ja pikkusen semmoista niinku disipliiniä. Kuria. Sitä ammattimaista et tehdä. Se tarkoittaa sitä, että joka puolella, missä mä oon käynyt, niin siellä ne isommat johtajat ymmärtänyt tämän mun viestin. Ne pistää toimiston pystyyn. Ne tulee 5-10-20 vankoinilaista sisään. Jokainen chippaa muutaman euro. Ja niillä on tilat, ne menee töihin joka päivä. Niillä on tilaisuus kello 9, kello 10, kello 11, kello 12, kello 1. Kello 3, joka päivä
ihmiset voi tuoda sinne. Se on työpaikka. Muutama kuukausi, sitä ei tarvitse ottaa vuokralle mihinkään niin kuin maailman tappiin asti. Kun sä teet sitä vähän aikaa täysillä, jengi tulee sinne ja tietää, että siellä on joku fiksumpi paikalla, joka osaa kertoa. 10 minuutin briefi ja se oli siinä. Unohtakaa ne tunnin palaverit, se on ajan hukkaa. Ketään ei kiinnosta semmonen, että oi vitsi, sä nyt vihdoin tulet. No kuule, mulla on koko päivä aikaa sulle kertoa kaikki tästä vanhoista. No mitä tapahtuu? Se keksii niin kauan kysymyksiä, että se pääsee lähtemään. Ja niitä löytyy. Kaikki maailman tyhmimmät kysymykset. Mutta kun sä kerrot sen nopeasti, ytimekkäästi, se oli siinä. Ei sun tarvii kaikkea kertoa. Ihminen joko tajuu tai ei. Ching ching. Numeroit peli. Sitä varten tarvitaan vähän sitä kuria. Maanantai, tiistai, keskiviikko. Joka päivä kerätty 10-20 pientä tilaisuutta. 1-1, 2-1, 3-1, 5-1. Joku kertoo, joka tietää vähän paremmin ja osaa sen. Eikä höpötä turhia. Ja sen lätinä kaikesta, niin kuin, silloin kun te puhutte vankoinnista, te puhutte vaan vankoinnista. Ei silloin puhuta mitään paskaa. Puhutte asiaa. Ihmisillä on kiire. Sitten torstaisin esimerkiksi vähän isompi tilaisuus, missä on 50 ihmistä paikalla ja noitte, tällä meni tällä ja tällä meni tällä. Lauantaina 2 tuntia koulutustilaisuus, miten päästään alkuun, mitä pitää tehdä ensimmäiseksi ja miten tämä homma toimii. Silloin se menee. Systemaattisesti. Älyttömän yksinkertaisesti. Jos haluaa tehdä jotenkin muuten, niin voi tehdä jotenkin muuten. Tuolla on tehty 60 vuotta. Se toimii. United Teams, niin kuin tuossa sanoin, niin tehdään sitä yhteistyötä. Koska siinä on sitä voimaa. Niin kun, silloin kun sulla on johtaja-ajatus, mistä mä rupean kohta puhumaan, mitä se tarkoittaa, niin ihmiset pitää tehdä niin kilpailua. Paskan marjat. Älykkäässä ihmisessä tulee, että ai täällä on muitakin, näkee, että oho, ai joku muukin tekee. Mutta jos sä pidät niitä sokeasti, niitä omia tilaisuuksia, vaan sun jengi väsyy sinne, eikä niitä kiinnosta, kun ne näkee vaan toinen toisensa. Ei näe, että maailmassa tapahtuu muutakin, ei silmät aukea. Silloin kun se on 3, 4, 5, 6 eri tiimiä mukana, niin kaikilla on vähän, että voi vitsi, toi otti ton ja toi otti ton. Pitäis siellä munkin tehdä jotain. Tulee sinne kiire tunne. Jos se on kiire tunne, niin sitten ei ole kiire. Tärkeintä on saada se kakka ulos sun päästä. Niin. Totta aikuisia ihmisiä kaikki, suurin piirtein. Mä oon tietysti tämmönen pojankolli. Mutta se, että kun te olette 10, 20, 30 vuotta katsonut sitä telkkaria, internettiä, lukenut lehtiä, kaiken näköistä uutisia, mitä sieltä tulee. 99% on pelkkää potaskaa. Joku tappoi sen, joku raiskasi sen, sota siellä, sota täällä, kaikki menee huonosti. Onko siellä mitään hyviä uutisia? No on jotain kivoja, kun julkiset menee naimisiin, mutta sitten niitä inhotaan. Niin kaikki on negatiivista. Ja kun sitä sontaa tulee tänne päähän, niin et sä pysty mitään tekemään, kun sä mietit sitä. Ensimmäinen tehtävä on päästä eroon kaikista negatiivisista ihmisistä elämistä. Ja vitsi, kun se joskus siihen tilanteeseen pääsette, niin sitten teistäkin tulee tämmöisiä kuin minä. Ja sitten jos ette halua olla onnellisia, niin sitten kannattaa. Mutta se on tosi kiva, kun ei sun tarvitse kuunnella kenenkään rutinoita, että mulla on selkä kipeä. Mä en mene koskaan sairaalaan. Siellä on sairaita ihmisiä. Mä haluaisin sen siellä kuunnella. Mä en katsonut telkkaria moneen vuoteen. Mulla on 2 telkkaria kotona. Aina jos joku tulee joskus sattumalta käymään, niin ei pidä mua ihan hulluna. Mutta ei niissä ole johtoja kiinni. Mä en lue lehtiä, mä en kuuntele internetiä. Facebookin seinältä mä katselen välillä, kun jotain hölmöä tulee sieltä, kun ihmisen postaille, mitä taas Suomessa on kielletty. Ja nostetaan vähän sakkoja, kun ajetaan autolla. Vitsi, se on hieno. Lisää kaiken maailman ihmisiä tänne vaan. Kyllä me pärjätään. Sellaisia ne on. Niin tyhjentäkää sen pään. Ja miettikää sitä, että teillä on nyt tämmönen pikkunen pussi. Niin nyt kun te lähdette täältä, niin silmäkin ja ovi auki ja nyt kaikki semmoset negatiiviset ihmiset. Menkää vähäksi aikaa tonne. Älkää kuunnelko niitä nitinöitä ja natinoita, niin sulle jää vähän tilaa sinne sun pussiin. Sä voit ottaa niitä kivoja ihmisiä kyytiin. Kenen kanssa on kiva tehdä duunia, ketkä hymyilee ja haluaa elämässään mennä johonkin. Niin kerää niitä sinne sun pikkupussiin. Ja sit sen jälkeen, kun niitä on tarpeeksi, niin pidetään tammikuussa sen tilaisuus. Ja sit tulee se iso laiva, kapteeni Kari tulee sinne, että voit ajella sisälle. Sitten mä taas voin ohjella sitä vähän. Jos et tiedä vielä ihan kullaisen menee. Pannaan homma linjaan. Ja niiks perille? Kyllä. Joulu on pahinta aikaa.
silloin sitä joutuu kuuntelemaan sitä kaiken maailman rutinaa, eli sen takia ihmiset tietysti. Mutta se on tosi, mä en ole puhunut meidän vanhempien kanssa, niillä on aina jotain ongelmia. Älä puhu mulle niistä sairauksista. Sen takia ihmiset on kipeitä, kun ne puhuu niistä. Ne tulee kipeämmäksi ja kipeämmäksi vaan, kun ne puhuu niistä sairauksista. Ja sitten kun ne puhuu niistä laskuista, niitä laskuja tulee lisää ja lisää vaan. Mä oon hoitunut sillä, että mä oon maksanut kaikki maksut vuodeksi eteenpäin. Kerran vuodessa painaa pari kertaa enteriä, niin sinne ne meni. Niin ei tarvitse miettiä semmosia. Hyvä. Tää me käytiin jo läpi. Pitäisikö meidän pitää pieni tauko? Ei. Elämä. Muutama slaidi. Mä käännän tonne, mä näen vähän missä mennään. Tää on kohtuullisen tärkeä asia ymmärtää, mistä tää homma lähtee liikkeelle. Mä oon tekniikan hiemelapsi. Näin toimin nää ruudut täällä. Ehkä ne tulee takaisin. Jes, aika hyvä. Oli vaihtunut monta ruutua. Eli power-buttoni pitäisi löytää jokaisen. Se on ne nappula, mistä painetaan, että lähtee se syntymään virta. Tietääks kukaan mistään tommonen, mistä se löytyy? Jape ei. Kuka tietää, mistä se on? Tää pitää painaa. Se löytyy siitä, että kun sulla on joku unelma, sulla on joku tavoite, sulla on joku visio, sä haluat saavuttaa jotain, niin sä haluat tehdäkin jotain. Ja uskokaa tai älkää, niin mullakin on joskus huonoja hetkiä. Ne kestää sen 2,8 sekuntia. Kerrallaan. Ehkä. Mä muistan aina siinä kohtaa sitten itteen, että ai niin, mä olinkin tekemässä sitä. Mulla on unelmia ja haaveita ja mä oon tehnyt elämässäni tavoitteita ja silloin ne sattuu niin kuin saamaan. Jos et sä tee mitään sellaisiin, et sä mihinkään pääsit. Kuka muistaa lapsena sellainen, kun mulla on pari juttua alle 10-vuotiaana, niin oli ensimmäinen semmoinen, kun jos löytää jostain kukkaa, niin pystyt ottaa seteen, niin tulee aina uusi tilalle. Kello oli semmoinen unelma. Okei. Okay. Kello oli semmoinen unelma, kun tuli pankkikortit, että olisiko se hienoa, kun se työntää seinää ja ottaa sieltä rahaa ja menee uudestaan sen koskaan loppuun. Kello oli tämmöinen unelma. Vähän enemmän. Mihin ne on hävinnyt ne unelmat? No just siihen Jaskaan, kun kaikki kertoo, että sä kuitenkaan pystyy eikä näistä tokkaan. Mutta hei, mä haaveellisestä kortista, nyt mulla on semmoinen kortti. Mä menen nyt tuonne automaatille ja mä kiskon sieltä vaan ja eikä se ole millään loppunut vielä. Vaikka kuinka paljon mä sieltä otan, niin se ei lopu. Aatelkaa, siihen meni 30 vuotta. Mutta ei se haittaa, kun se on nyt tuossa kädessä. Kuka haluaa tämmöisen kortin? No niin, jatketaan sitten tarinaa vähän aikaa. Mutta sieltä se löytyy. Ja sulla pitää olla joku, minne sä oot menossa, koska muuten se ei syty. Ja jos sun ulema tavoite, haave ei ole tarpeeksi iso, se ei aiheuta sussa mitään vikinää, niin silloin sulla on turhia murheita. Jos sä haluat esimerkiksi vaikka uudet kutsin kengät pari viikon päästä, niin se on ihan ok. Haluat uuden talon tai jotain. Mutta jos ei se saa sulle perhosia vattaan ja sun tavoitteessa, niin se on ihan turha. Mäkin haaveilin tuossa jossain kohtaa muutama vuosi sitten, että tää on pitkään, että mä haluaisin tietää, mikä mun ulema on. Mä haluan ostaa oman saaren. Ja sit mä menen sinne ja syön paranen hyvän kahvin ja kutsun kaikki kivoja ihmisiä. Verän oman lipusalkoon ja eikä maksella veroja. Mut kun se maksaa 2,5 miljoonaa, halvin saari 5 miljoonaa, mä ajattelin, että paska marjat, mulla on niin paljon kavereita, mä tarviin 2. Ja niitä saa tuolta internetistä, menkää vaan katsoa Luxury Airlines, niin sieltä 2,5 lähtee liikenteeseen. 5 miljoonaa saa ihan kiva ja 10 miljoonaa saa tosi kiva. Siinä on tietysti semmoinen pikku juttu, että sit kun sulla on se, niin sä tarvit ne kaikki lelut siihen, ne lentokoneet ja pehkeet, millä sinne pääsee, mutta ei se haittaa. Mut sit rupesi tulemaan vähän perusia taas ottaa. Mutta sulla pitää olla joku tavoite itsellesi, mihin sä oot menossa. Taas sä oot se bussikuski, jos et sä tiedä, mihin sä menet, niin et sä pääse mihinkään. Se on tosi tärkeää, koska useimmat ihmiset niin ei ole koskaan suunnitellut sitä, että ne epäonnistuisi elämässä. Kuka teistä on suunnitellut epäonnistuvassa elämässä? Sä? Oi jumala, mikä sun nimesi? Toni. Anteeksi? Toni. Toni. Hyvä. Oi hyvää päivää. Mutta on se hyvä, että sä tulit tänne kuitenkin. Kuka sut tänne raahasi? No niin, hyvä. Toivottavasti jotain jää korvien.
Kuka on suunnitellut onnistumansa elämässä? Sitten seuraava kysymys, kuka on suunnitellut sen elämänsä? Olette sitten saanut sitä, mitä te olette halunnut. Se pitää tehdä kunnolla kuntoon. Mä olin kauhean onnekas. Mä oon aloittanut 6-vuotiaana uran, niin kuin sanoin, liekinmiehenä. Mä oon tehnyt pienestä pitäen kaikkia. Ja mä en tiedä, mihin taikavyöhön mä putosin, mutta mulle vaan tuli semmoinen fiilis. Mä halusin tehdä jotain enemmän. Mä olin 20-vuotiaana, mulla oli omia firmoja ulkomailla joka paikassa ja mä sohisin kauheasti menemään. Ja mulla oli hirveä onni, että mä tapasin yhden hienon ihmisen elämässä, jonka kanssa mä en ole siis ollut ystävä. Sanoin, että sä oot ihan puupää, kun sä tolleen sinkoin. Sun pitäisi suunnitella vähän. Mutta se saivut vakuutettu, että tee se suunnitelma paperille, ja 20-vuotiaana, kun ei sulla ole aivojakas silloin vielä, et sä et tämän tajua. Mutta mä tein sen vähän puoli herjalla. Ja mitä mä kirjoitin? Mä oon 30, mä oon naimisissa, mulla on älyttömän kaunis nainen, 2 ihanaa muksua, helkkarinsa talo, pari autoa, hieno duuni ja yli 1 000 000 pankista rahaa. Ja silloin oli vuosi jotain äksiä nolla. Ajattelin, että toi on ehkä tosta hyvä aloittaa. Ja sitten sanoin, vähän lisää. No kun mä oon 35, mulla on niin paljon rahaa, että mä tiedän, mitä mä tekisin. Ja sit kun mä oon 40, niin sit mä teen vaan töitä, jos mua huvittaa. Mulla on kaikki hyvin, mä herään, kun mua huvittaa, mä elän sitten elämään, tapailen vaan se ihmisen, kun mua huvittaa. Koska silloin, kun mä olin 20, mä ajattelin, 40 on jo niin kuin dinosaurus, se on todennäköisesti kuollut. Mä en osannut ajatella pidemmälle, siihen asti mä osasin suunnitella elämää. Mä ajattelin, että mä nyt pysyisin siinä suunnitelmassa. Mä en muistanut tätä asiaa moneen vuoteen. Kunnes siis muutama vuosi sitten se palautui mun mieleen, että vitsi, mä tein semmoisen lapun ja mä kirjoitin sen ylös. Ihan sattumaltani, 30-vuotiaana, niin mä olin juuri tehnyt parit yrityskaupat ja olin tosi kivassa virassa. Yli 404 on ihan uusi talo täällä Uudellamaalla. Älyttömän kaunis nainen, pari kivaa muksua, 2 hienoa autoa ja yli 1 000 000 pankissa rahaa. Mä olin 35, niin mulla tosiaan mä tein toisen listauksen. Mulla oli niin paljon rahaa, että mä en tiennyt mitä mä teen sillä. Ja mä sössisin kaikki ja menetin kaikki 2008. Mut sillä lailla siinä kävi. Ja sitten kun mä tulin 40, niin mä tästä vitsin, että ei mun tarvitse tehdä töitä kello. Mä herään silloin, kun mä oon huvittaa ja mä teen mitä mä oon huvittaa. Ja siitä asti mä oon vaan hymyin. No se on se sun tärkein asset. Sillä sä saat ihmiset kiinnostua. Että mihin tahansa päin maailmaa sä meet, kun ihmiset on, että no tää on niin negatiivista. No kun mä menen siihen kattelemaan, että moro. Niin ei sinä kukaan kestä olla hymyillä. Ja sit kun ihmiselle tulee sinne kiva fiilis, niin sehän on kiva fiilis. Eihän kukaan oikeesti halua jurottaa ja vedottaa. Ei oikeesti. Vai onko sellaista, Tomi? Säkin haluat hymyillä. Se on ihan hyvä alku nuorelle miehelle. Tänä iltana teidän tehtävä on tehdä teidän elämäsuunnitelma uusiksi. Ja piirtää se paperille sillä tavalla, että se on oikeasti olemassa. Se on ihan siellä sama, jos et sä kirjoita ja herrasmiehet siellä kun istuu, että mä en perkele kirjoita. Yleensä sitten kun vielä tulee se vaimo mukaan, niin vaimo tekee niitä muistiinpanoja, eikö niin? Sen jälkeen sulla on tasan 2 ongelmaa. Huomenna, kun sun vaimos on tajunnut, kuin hyvä bisnes tää on, se lähtee menee, sulle vaimoa eikä muistiinpano. Sitten se soittelee mulle joka päivä, Harri, millais se meni? Ja sit sua vasta harmittaa. Kun se kommunikaatio on niin hiton tärkeä. Ja niin kuin, nää on tämmösiä maailman perussääntöjä, jos ette ole kuullut, 7% siitä, mitä te tänään täällä näette ja kuulette, on näitä sanoja, mitä mä mutisen tästä. Jos ette kirjoita mitään ylös, niin se unohtuu. 40% on se, miten mä sen kerron, ja 50% vähän rontti on se, mitä mun keho kertoo. No mitä mun keho kertoo? Mä oon helvetin itsevarma, järsyttävä. Silloin teinkin tarvitsisi olla, kun ihminen on itsevarma, puhuu, niin silloin se homma menee eteenpäin. Mutta 7% on se. Että sen takia, kun te kysytte, että laitakari mulle se presentaatio, niin en perkele varmaan laita. Sen jälkeen te laitatte niitä sähköpostilla, niin se on 7% se, mitä menee sille ihmiselle perille, kun se lukee, kun ei se ole käynyt paikalle eikä kuullut, kun te olette kertoneet. Sähköpostit kaikki, ne voi unohtaa, niillä on mitään virkaa, jos te haluatte saada jonkun ihmisen mukaan. Tämä on henkilökohtaista kanssakäymistä. Niin kuin meidän iso herra, meidän iso ambassadori sanoi, että tämä on henkilösuhteiden rakentamista. Tämä on ollut kyllä aina olemaan ja perustuu sille, eikä millekään muulle. Suunnitelman tekemiseen. Sun
tehtävä on löytää niitä johtajia tähän bisnekseen. Elikkä sellaisia ihmisiä, joko rakentaa, tehdä, löytää tai käydä sattumalta. Ja se pelkistyy siihen pelkästään numeroihin. Sun pitää pussalla sammakoita. Kaiken näköisiä ihmisiä tulee vastaan. Pussailettava. Voi ku kiva. Tee sitä samaa sammakkoa. Eikä siis varsinaisesti niitä sammakoita, voi senkin koittaa. Mutta niinku vertaus kuvannollisesti, koska sitten kun niitä pussailee tarpeeksi, sitten sä löydät sen tota noin, ja sun prinssis sieltä jostain. Ja kun näitä maailman yliopistoissa, niissä fiksuissa maissa opetetaan ihan ihmisille yliopistoissa. Tietenkään täällä kommunismin tyyssiässä Suomessa ei, koska jokuhan saattaisi jotain oppia ja menestyä olematta joku johonkin rikkaaseen sukuun kuulumatta. Niin se on 3-6 presentaatiota, niin sä saat yhden uuden jäsenen. Ei ne kaikki lähde, voi olla, että lähtee. On niitäkin, kun on käynyt tuuriin, kun on ottanut 10 mukaan, 4 tekee ja tekee 1 000 000 kuussa. Pop, jenkeistä. Mutta ei siihen pidä tyydyttää. Sitten kun sulla on 3 jäsenestä, niin sitten kun sä niitä löydät, niin sitten sulla on yksi aktiivinen. Saattaa joskus jopa tulla tilaisuuksiinkin rutisematta, ja et sun tarvii kantaa se korvasta tänne. Sen jälkeen, kun sulla on sellaisia, niin siitä näistä löytyy sitten ehkä yksi johtaja. Ja sitten, kun sä oot käynyt tarpeeksi niitä, niin sä löydät yhden huippujohtajan. Sä käyt sen 100-200 ihmistä läpi, 4-6 kaverisia, jotka tekee joka päivä näitä asioita. Jos sä puhut 2 ja kumpikaan ei lähde, sä sanot, että panko on ihan paskabisnes. Tämä perustuu siihen, että niitä ihmisiä kaivetaan. Suomessa on 2 500 000 ihmistä, jotka lähtee tähän mukaan 100 varmasti. Se on numero. Tämä perustuu kaikki numeroihin, eikä mihinkään muuhun. Koko asia, OneCoin, kryptovaluutta, blockchain, homman tekeminen. Nämä on pelkkiä numeroita. Uskoo tai ei, ei tämä perustu mihinkään taikaan. Ihan yhtä lailla massaa kerään minä. Joka päivä, uudestaan ja uudestaan, samat puheet. Toistoo. No siinä on 2 kaveria, mitkä tunnette, joku niistä on hakemassa presidentiksi. Tässä näitä kaikkia tämmöisiä normaaleja ihmisiä. Ja niiden lausumia televisiosta mistä on kerätty, että jos pitäisi aloittaa, jos kaiken menettäisi, mitä mä tekisin. Mä aloittaisin verkostomarkkinoilla. Mä tunnen niin paljon kaikkia kivoja ihmisiä, että se on paras tapa menestyä. Mä oon kaivannut sen omalla tavallani, mutta se olisi niin kuin kova juttu. Ja jos tällaiset kaverit kertoo, joilla on rahaa ihan perkeleesti, että se on hyvä juttu. Ja Jope siellä rautakaupassa tai autokorjaamassa sanoo, että se on ihan paskabisnes. Kumpaa te tavallaan niin kuin tahtoisitte uskoa enemmän? Ei millään pahalla, ei autokaupassa, rautakaupassa. Ihmisillä saa olla työpaikkoja. Mä haluan halverata. Älkää ymmärtäkö väärin. Mutta kumman mielipidettä te uskotte enemmän? Näiden kavereiden vai niiden rautakauppiaiden? Niin. Mutta eikö sekin ihan käy järkeä? Hyvä. Mikään ei ole mahdotonta niille ihmisille, jotka uskoo unelmiinsa ja on vähän niin kuin halukkaita taistelemaan niiden puoleen. Että pitäkää sellainen pikku paine päällä sillä, että haluatte niin kuin tehdä jotain. Mutta nyt mä voisin veikkaa, että pidetään sellainen 5 minuutin tauko, käytte pissalla ja missä käyttekin juomassa jotain. Tullaan takaisin 5 vaan. Kiitoksia.